Keskustorin McDonald's. Keskustorin McDonald's. Ennen vai jälkeen paloa? Palon jälkeen. Palon aikana. Palon aikana. Palon ja vähän sen aikana. Joo, eli me näemme nyt kohtauksen. Onko muuten kellään kelloa? Mitä kello on? Hyvä. Muistutus. Eipä siinä sitten mitään. Tehkääpä kohta. Se oli päivä. Viistun Pitääks mun kerran sen pöytään vai? Kaks mäkkivitosta! 10 nuggettia! Vitone! 2 mäkkituplaa. Joo, okei. Täytyy ottaa vuoronumero. Tossa. Mikä vittu vuoronumero? Tää on McDonald's! Ai se on. Siis tää koulutus ei tää nyt siis tää ei auki vielä, jos tää on paikka. Mulla oli nämä omat vuoronumerit mukana, koska viime työpaikassa niitä tarvittiin. Ei. No, selvä. Voidaan me yrittää kehittää tätä paikkaa. Voidaan me kehittää. Mitäs jos tota kokeillaan sen? Tällainen rasvakeittimellä. Ei kokeillaan semmonen, että laitetaan se niinku tupla kuumuuden. Joo, me kokeillaan ne lanssit. Mä tulen se takaa täältä sieltä rasvakeittin tänne eteen, niin kato sillä lailla. Eikö tää paikkoi kiinni? Pistä tohon. Pistä noin vielä ulos. Pistä nää verhot tähän eteen. Joo. Ei kukaan näe, tää on uusi kokeilu. Tässä kello on, se on jotain mitä? 7. Kuulet sä, vähän porisee nyt kyllä. Kyllä se varmaan voi olla hetken aikaa siinä varmaan. Tultiin pelataan pari matsia korttia. No joo! Pitkään aikaa! Hei, ollaan tota noin... Miten niin... työt sujuu? Minun nimeni on Ronald McDonald. Minä Mikä nuo työvaatteet on? Ne eivät tarpeeksi iloiset, ne on likaiset. Miksi täällä on liian kylmä, vähän lisää lämpöä? Miksi täällä ei haise rasvaa? Minä haluan enemmän rasvaa! Se on tulossa! Herranjumala, vettä! Missä ei saa? Joku on jätetty tulla! Toimikaa! Mitä minä olen teidän palkannut? Toimi! Vedä! Kuse! Kiitos! Se oli siis tarina McDonaldsista juuri ennen paloa ja vähän sen syttymishetkelläkin. Nyt me tiedetään mitä tapahtuu. Me olimme siellä! Se on hyvä. Kiitti, että toit mulle tän rokkipedaalin tähän. Mitä? Tulee heti parempi. Joo toki. Tämä kohtaus kesti noin 2 minuuttia. Se on vähän saatteen löysähkö. Jos vetäisitte sen vaikka minuuttiin, olisiko paha? Oishan se. Tehkää se. Ja aika alkaa nyt. 5 tuplajuusto. 5 mäkkivitosta. 10 nugettia. Pöytään nää viedä vai? No, 50. Tuosta 2 tuplamäkkiä. 5. Mikä vitun vuoronumero? Mikä ihme juttu tää on? No mä toin omat vuoronumerot tuolta noin, koska viime paikassa tarvittiin. Hei, ihan hyvä idea. Kehitetään tuo hommaa. Joo, tai siis niinku tuodaan se... Jos me mehän kehittää tuon niin rasvaa. 30. Ranskalaisia. Joo, tehdään. Minä olen Ronald McDonald. Miksi täällä ei hommat toimi? Täällä on vielä kylmä, sinulla on täällä työvaatteet. Ne ovat rikaiset. Täällä ihan se rasvaa. Haluan lisää lämpöä. Tule Santoi nyt kyllä Coca-Cola! No sammuta se! Minuuttiin meni! Aijaa. Tuoks sä muuttaa sen juontojakkaran siihen? Noin. Onnistuisko tää vielä vähän niinku... Siellä on vielä vähän jotain sitä niinku hymisen varaa, että... Menitkö sillain 15? Joo, ja nyt tuodaan kaikki elementit kyllä mukaan. No ei ehkä vielä 15. 30! 30 sekuntia. Joo. Ja aika alkaa nyt!
Mäkki vitosta! Tupla juusto ja... Tupla Mäkki vuoronumero tänne! Mikä helvetin vuoronumero tänne? Toisen liime työpaikasta! Kehitetään tätä hommaa! Joo, mä otan hei, tai rasvat tänne! Joo! Minä olen Ronald McDonald, Donald Pixi täällä ei homma, toimi silloin täällä. Vaatteet täällä ei haista, rasvat täällä on liian kylmä. Tule sinne, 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 jos nyt tehtäisiin 15 sitten vielä, katsotaan, että... Saadaanko nyt kaikki elementit mukaan? Jos se nyt onnistuu. Pakko juontaa tää vielä näin. Mikä se aika? Eli 15. Ja aika alkaa nyt. Viis tuplajuustoa! Minä olen Ronald McDonald, Donald, miksi täällä ei haise rehva? Tää on rasella tossa näin hiukan! Se palaa! Menisikö viiteen? Onko se tuli mulle oikeesti näyttää? Hetki. 5 sekuntia. Yeah. Aika! Kysi sun mielestä on rakastu! Kynä! Miksi täällä ei ole aika? Stop! Kysi aika! Ei oo. Se meni 6 sekuntia. Se oli 6 sekuntia. 5 sekuntia. Ajaa. No niin, nyt se mennään 5 sekuntiin. No niin. Se pitää olla 5 sekuntia. Kyllä. Ihan tasan. Nopeesti. Ihan nopeesti. Ihan nopeesti. Ihan 5 sekuntia vaan kestää. Ihan nopeesti sitten. Hetki. Kello käynnistyy. 3, 2, 1. Nyt. Viis tuplia. Minä olen Ronald McDonald. Miksi täällä ei ole? Tule sä. Tule. Viis.